Ja siinä sitten kovaa listaa. Miehet 100 metriä. Ja maailman ennätysmies radalla 5, Asafa Powell. Hän kohtaa Euroopan mestarin, kaksinkertaisen Euroopan mestarin Francis Obikwelun, joka voitti molemmat pikamatkat tuolla Göteborgissa. Obikwelu lähtee. Hello everyone, once again welcome back to my YouTube channel. I'm your host Tyrell Reactions, and in today's video it's a very interesting video, and it's a race that took part back in the year 2008. Now in this case I have two videos that I made a compilation of, and I'd love to just present to you what really happened during that year. Now in this case we can see Jamaica's Asafa Powell really did destroy the field very insanely with his insane speed. Now in this case I'd love for you to watch this video up to the end, and please consider subscribing to my channel if you yet to subscribe. So watch this video up to the end, and then I'll be back with a few comments. 100 metrin juoksijat. Michael Frater lähtee sisäradalta 6. Oslossa, 5. Pariisissa ja 6. sitten Roomassa. MM2 Helsingistä, 10.06 tämän kauden paras. 300 tämä mies Marcus Brunson. 2. oli Shawn Crawford, 3. Marcus Brunson, ja sitten mennään jo radalle 4. Siellä on Euroopan mestari Francis Obikwelu, 100 ja 2. Euroopan mestari Göteborgista, voitti kaikki 8 juoksuaan EM-kisoissa 4 päivän aikana. 7. Roomassa, ennätys 100 kova 9.86, nigerialaislähtöinen Obikwelu saa vastaansa tämän miehen Asafa Powellin, joka on ilmoittanut, että hän tykkää radalla 5 juosta. Aina kun hän juoksee rataa 5, niin silloin kulma kulkee. Ja kuinka muuten Asafa Powell on nyt radalla 5, 9.77 on tämän kauden paras ja maailmanennätys. Sitten Tyson Gay radalta 6, 9.88. Helsingin 4. 200 metriltä viime kesänä, joten kova mies on hänkin. Leonard Scott radalla 7, Halli MM1 60, 4. Pariisissa, 4. Roomassa, Scottin ennätys 9.94, tämän kauden paras 10.01. Ja sitten Afrikan ennätysmies ulkoradalta Olusoji Fasupa 9.85 Dohassa, 5. Roomassa, ja tästä jäi välistä tuolta kerrottakoon Shawn Crawford, joka siis juoksee radalla 2. Olympiavoittaja 200 metriltä 2004, ja Crawford kuuluu tähän Trevor Grahamin talliin, eli siitä voi sitten jokainen tietysti vetää jonkinlaisia johtopäätöksiä. Grahamhan ja hänen urheilijansa ovat toistaiseksi ainakin suljettu Berliinin kultaisen osakilpailun viivalta, mutta jää nähtäväksi, miten se sitten käy. Joka tapauksessa Asafa Powell, jolla oli vähän erikoinen reissu tänne Lontoon terroristiuhan takia. Hän kertoi, että hän tuli sieltä on kertonut, että hän tuli Pariisista junalla Italiaan, ja sitten se kesti pari päivää se reisu, on ollut tuon Rooman kultaisen liigan osakilpailun jälkeen Jamaikalla ja tuli sieltä nyt alkuviikosta, niin hän kertoi lehdistötilaisuudessa, sitten tuonne Italiaan, ja se kesti pari päivää Pariisista Italiaan. Tuo reisu oli siitä vähän näreissään, mutta nyt kuopii varmasti kunnolla tämän 100 metriä. Miesten 100 metriä, Frater, Crawford, Brunson, Obikwelu, Powell, Tyson Gay, Leonard Scott ja Olusoji Fasupa. Kannattaa kiinnittää huomioon radolle 4, 5 ja 6. Ensimmäisellä matkaan, ja sitten Obikwelu jää vähän telineisiin, kun Powell tulee sitä keskeltä, mutta saa hyvän vastuksen. Viereltä tulee hyvin myöskin Tyson Gay. Ja katsokaa aikaa, 9.77, ja tuulilukemaa heti tarkkaillaan tietysti, se on metri myötätuulta, tasan 1,0 metriä myötäistä, ja Asafa Powell sivuaa maailman ennätystä. Katsotaanpa vielä nopeasti. Tämähän sitten voi vielä parantua hovissa tämä aika. Hetken kuluttua mikä se lopullinen aika on, mutta Powell ottaa omansa niin kuin pitääkin, ja 9.77 näyttää epävirallinen voittoaika, 1 metri myötäistä. Tyson Gay tuli hyvin siitä rinnalta, ja hänkin tekee todella kovan ajan tässä, mutta se ei nyt merkkaa mitään, kun Asafa Powell, Jamaikan mies, ottaa omansa ja juoksee jälleen 9.77. Tämähän on Powellille jo tuttua, hän on juossut aiemminkin
pariinkin kertaan 9.77 ja nyt tulee sitten kolmannen kerran 9.77, jos tämä aika nyt pitää. Katsotaanpa vielä. Tyson Gay 9.84, kakkonen ja Leonard Scott kolmas 9.97 ja vielä pannaan alle 10 sekunnin Marcus Brunson 9.99. Kohtuullinen 100 metriä. Loistava juoksu. Täytyy kyllä sanoa, että on kohtalon iva, jos mies juoksee 3 kertaa 9.77. Eikö siinä nyt 1/100 olisi voinut lähteä. Erittäin hyvän lähdön saa Powell tuolta radalta numero 5 ja hän tulee kuin jamaikkalainen höyryveturi hieman nopeammalla tempolla. Kuitenkin nyt on hyvän näköistä Powellin juoksu. Se on rentoa, kaunista, katseltavaa ja hän tuossa jo vähän aikaisemmin lupaili, että kyllä se maailmanennätys sieltä tulee ja jälleen sivutaan, että ei voi muuta sanoa kuin hieno juoksu kerta kaikkiaan. Asafa Powell 9.77 ja näyttäisi sille, että tämä aika pitää, ainakaan vielä ei ole siihen muutoksia tullut. Voittoaika siis, hän sivuaa maailmanennätystä 9.77. Kuten myöskin tässä juoksussa miesten 100 metriä AR. Ja katsokaa tätä joukkoa, ainoastaan kuningas Jamaikan Pantheri on poissa ja hiiret hyppivät pöydällä, paitsi että nämä miehet eivät ole hiiriä, he ovat miehiä ja nopeita sellaisia. 100 metriä. Usain Bolt on siis 200 metrillä mukana ja saattaa siellä tehdä aivan mitä vaan, sillä tämä Losannen rata on erittäin nopea. Kim Collins on tässä, Pariisin maailmanmestari, hieman jo varttunut. Ei nyt ihan seniorijuoksija vielä, mutta ei paljon puutukaan. Miehellä on ikää 34 vuotta. Collinsin ennätys 9.98. Sitten Michael Frater, olympiavoittaja viestistä. Ja henkilökohtaisella matkalla satasella kutonen 9.97 Fraterin aika olympiafinaalissa. Davis Patton oli myöskin mukana olympiafinaalissa, jäi finaalin 8. Oma ennätys tällä kaudella Eugeneissa, huikea kova 9.89. Ja sitten tämä mies Asafa Powell. Asafa Powell tällä kaudella 5 parasta juoksua. 9.82, 9.91 ja Gatesheadissä kulki sunnuntaina sadekelillä 9.87. Powell saattaa tänään tehdä ihan mitä tahansa. Richard Thompson, olympiahopeamitalisti 9.89 Thompsonilla ja itsevarman oloisina on Richard Thompson, Trinidadin mies. Olympiahopeaa tuli muuten viestistä Trinidadin joukkueelle. Sitten Walter Dix. 9.91 on ennätys. Tapasin miehen valmentajan Terry Longin tuolla hotellin käytävillä. 70 hyvin virkeä pappa valmentaja. Ja hän sanoi, että Dixillä kävi vähän tuuri siinä 200 metrillä, mutta nyt juostaa 100. Mark Burns, Trinidad ja Tobago on siinä olympiahopeamitalisti. Henkilökohtaisen 107 finaalista ja Nesta Carter on myöskin olympiavoittaja. Ei ollut henkilökohtaisella 100 mukana. Jamaikalla on niin hirvittävän kova taso, että tämä 9.98 mies jäi pois Jamaikan joukkueesta, mutta oli mukana viestijoukkueesta, niin kuin oli myöskin tämä mies. Hän teki aivan hirvittävän ankkuriosuuden. Usain Bolt toi kaarteesta viestin Asafa Powellille ja huusi jotain perään. Ja Asafa otti neuvosta vaaria ja paineli aivan hirvittävän osuuden tuohon loppuun. Ja siitä sitten todistettiin 4 kertaa 100 metrinen maailman ennätystä. 37.10. 30 peräti parani tuo maailman ennätys, mutta nyt siis miesten 100 Collins, Frater, Patton, Powell, Thompson, Dix, Burns, Carter. Siinä 8 huippunopeaa miestä. Powell sanoi, että hänen tavoitteensa on tänä iltana parantaa omaa ennätystä. Se on 9.74 ja jos se paranee, niin se on aivan hirvittävä aika. Katsotaan millaisen lähdön Powell saa. Saa ihan hyvä lähdön ja on sitten jo 40 metrin kohdalla aivan omissa yksilöisyydessään. Tulee todella kovaa ja tulee todella kovaan aikaan ja tekee sen oman ennätyksensä 9.72. Asafa Powell tulee lähelle maailman ennätystä ja ei suotta puhunut tämä mies, että nyt hän alkaa olla kunnossa. Pahuus vieköön, kun ei pää kestänyt olympialaisissa, eikä pää kestänyt oikein maailmanmestaruuskisoissakaan, mutta täällä Losannessa se kestää 9.72. Se oli kovaa. Se on tosi kova aika ja se on myöskin kertaheitolla uusi kisaennätys. Leroy Burrell juoksi aikanaan täällä maailmanennätyksen 9.85 vuonna 1994, mutta nyt paidellaan paljon kovempaa, mutta se ei riitä maailmanennätykseen 9.72. Asafa Powell on karmeassa kunnossa ja olisipa siltään ollut mielenkiintoista nähdä, että mitä Usain Bolt olisi tehnyt tässä juoksussa. Älä muuta sanoa. Kuinka kova oltaisikaan menty, kun siinä olisi vielä Powell saanut kirja-apua Boltilta. Sentään. Oli komea rippeys.
9.72 varmistuu voittajaksi ja nyt saadaan ihailla tätä juoksua. Tuossa 40 kohdalla Powell lähtee muusta joukosta kuin raketti. Miehet jäävät kuin seisomaan, vaikka tulevat siellä edelleen reilua lähestulkoon 40. Powell tulee tässä ja katselee sivulle, että mikä se voittoaika onkaan. Se on minun oma uusi ennätykseni 9.72. Powell teki juuri sen, mitä hän sanoi. Hän sanoi, että hän lähtee tänään tekemään Losanen oman ennätyksensä ja se myöskin paranee 200 9.72. Walter Dix jää kauas taakse 20.9.92 tulee myöskin lähelleen omaa ennätystään ja kisan kolmonen on Jamaican Nesta Carter, sivuaa omaa ennätystään 9.98 ja kauas jätetään Richard Thompson, olympiahopeamitalisti. Powell siis Pekingissä vasta vitonen, mutta juoksu oli nyt rentoa loppuun asti, kyllä, jota se ei Pekingissä ollut. Ja nyt näyttää Powell todellisen tasonsa. Ehkä hiuskarvan edellä on Usain Bolt ollut tällä kaudella, mutta kun nyt katsotaan vielä tämä Powellin juoksu tähän kohtaan, niin tietysti maailmanennätys on maailmanennätys, mutta aivan tasoissa nämä miehet suurin piirtein satasella ovat tämän kauden juoksujen perusteella. Nyt 9.72 ja vielä kerran tämä jäniskamera sivusta kuvattuna. Katsokaa mikä vauhti, mikä askellus ja rennosti loppuun asti ja sitten katsotaan vaan Omega, että mitä se näyttää ja sehän näyttää hienoja lukemia 9.72 ja Losanen yleisö villiintyy, Powell lähtee kunniakierrokselle ja salamavalot välkkyvät Losanen pimeneessä hienossa lämpimässä illassa plus 0,2 metriä myötäistä tuulta ja jos tässä juoksussa olisi ollut myötätuulta pikkaisenkaan enemmän, niin en uskalla sitä sanonpas ääneen. Oltaisiin juostu maailmanennätys, jos oltaisiin juostu optimaalisiin tuulioloihin, eli 2 metrin sallittuun myötätuuleen, mutta ei jossitella sen enempää. So guys, once again, welcome back, and I am your host Tyrell Reactions, and in this case we've seen some impressive performances that was made or done by these good athletes in the year 2008. And now in this case we actually have to appreciate all the athletes that took part in this race, because we've seen them deliver, or rather give us the best shows of their lives. Now what I'd love to point out is that it's indeed true. This is my own opinion and I'll stand and defend it. It's indeed true that Jamaica is a sprinting factory. Jamaica really produces great athletes over the years, over the decades. Jamaica has been giving us some of the best athletes over the time. Now, from Usain Bolt to now we've seen Asafa Powell, and currently we are witnessing some of the best athletes. Oblique Seville, we have Kishen Thompson, and that's the senior team. Like, Jamaica is a beautiful island in the Caribbean that's completely blessed with a lot of raw talent. Not just the men categories, but we've also seen in the females categories. We've seen the likes of Shelly-Ann Fraser-Price. We have the twin sisters Tia and Tina Clayton. We have Shericka Jackson. And I know the world of track and field, they really miss Elaine Thompson-Herah. Now I'd wish we could see some few dances of her in the world of track and field. Now, that's what I said. I'll stick to it and defend that Jamaica is indeed a sprinting factory. The reason why I'm saying that is because we've seen how African countries have been performing, and to be precise, I'll talk about my country, Kenya. We've seen how we've been dominating in the world of track and field, and both in all categories, be it 400-meter relays, 200, 100-meter relays, 60, all of that. Kenya, we've been dominating, and even the long runs, we have the 1500, we have the 800, all of that, both the men and the female. Kenya, we've been the best, we've been dominating, and now, as we all know, Jamaica is predominantly a black nation. Jamaica really bears African roots. I'd love also to hear from you, because this is one topic that I've seen people really collide when it's mentioned. Or let me put it straight like this. Does Jamaica have, or rather bear, African roots? Tell me in the comment section. I'd love to hear from you. So back to our video. This was a very impressive performances from these great athletes, but mostly from Asafa Powell. Great endurances, great determination, and great focus. That's a Jamaican mentality and a winner's mentality. We've seen Jamaicans give us some of the best, from Usain Bolt to what we've just seen, Asafa Powell. These have been great athletes. Usain Bolt, a man who made a record, did set a record that up to now we have not seen anybody be capable of breaking this record. And that's why I said Jamaica is indeed
a sprinting factory. Don't be shocked that whoever will break Usain Bolt's record will be from Jamaica. Trust me, we are here to witness. And I'll remind you with this video. So guys, thank you so much for everything, for the love and support. We are at 950 subscribers. I'd love for you to put me to, let me say, 1,000 plus. I'd really appreciate that so much. So engage me in the comment section. Tell me what you think of this video. And of course, I'd love to share a big shout out to my fans, my viewers. Man, I love you, man. I totally love you. And to my new subscribers, my new viewers, I want to take this time to welcome you on board. And to my returning subscribers, my returning viewers, man, thank you so much. Your support means so much to me. You are totally loved on this side. So guys, remember to subscribe to my channel, give this video a thumbs up so that the YouTube algorithm can share this video to a wider audience as much as possible. So I've been your host, Tyrell Reactions, and until we meet again in my next video, peace out and one love.